Tervetuloa kotimaisen peliohjelman Gamerin pariin. Tänään ei olla mukavia, tänään raivotaan. Mä oon Jarkko. Arr, Tontsa. Tänä arviossa meidän loppuvuoden listalla ollut peli, sille listalle, jossa listattiin pelejä, jotka haluttiin pelata. Siellä kaksi ollut Rage. Kakkonen on ykkönen. Rage. Rage. Nyt me molemmat ollaan se pelattu ja nyt me pystytään kertoa siitä myös teille. Ja. Mainitaan nämä pakolliset nimet tähän alkuun, Bethesda ja id Software. Kyllä, id Software, 3D, tai siis FPS-pelien tämmöinen kanta firma suorastaan Wolfensteinin ja Doomin ja Quakein takana. Kyllä. Mainitaanko tähän ensi kantaa myös tämä ID Check 5-pelimoottori? Anna mennä. Joo, eli ID on tehnyt yleensä silleen, aina tulee uusi pelimoottori aina tietyn väliajoin, ja tätä Check 5 ne hio vuosikausia, ja tämä Raging piti tulla ties milloin, ja viime syksynä sitten lopulta tuli, ja onhan tämä helvetin komeen näköinen. Parhaimmillaan. Parhaimmillaan, joo. Tässä on tämä megatexturistekstrointitekniikka käytössä, mutta puhutaan sitä vähän myöhemmin. Jarkko naurattaa valmiiksi. Joo, mikä ettei, palataan siihen mielellään myöhemmin. Kerrotaan kuitenkin pelin juoni tässä vaiheessa. Eli vuosi 2039... 2100 jotain. Niin, palataan maanpinnalle. Niin, palataan maanpinnalle, joo. Mutta 2039 mennään maan alle tai suojaan arkkiin. Sinä olet nimetön naamaton päähahmo. Niin, maan alle mennään sen takia, koska Apophis-asteroidi iskeytyy ja muuttaa maapallon hyvin ikäväksi paikaksi. Kyllä. Ja sitten kaikkea meikään kuten pitää ja herätään vuodesta 2135, jolloin huomaat, että ei ole kaikki mennyt ihan putkeen. Sun kollegat arkista ovat kuolleet. Palaat maan pinnalle. Se on tyypillinen post-apokalyptinen maailma. Ja saman tien sua vastaan hyökätään ja ystävällinen kaveri sut pelastaa. Joo, mutantit hyökkää kimppu, mutta tämä Dan Hagar tulee ja pelastaa ja poimii kyytiin ja vie tänne vielä Springin pikkukylään, josta kyllä sitten aletaan tutorialin omaisesti tekemään pieniä tehtäviä, noudetaan tavaraa ja tutustutaan paikkoihin. Mm, tutustutaan ihmisiin. Kyllä. Tavanomainen asetelma, joka sitten kuitenkin vie aikamoiselle seikkailulle, joka ei jättänyt ainakaan tätä pelaajaa missään nimessä kylmäksi. No joo, siis mulla oli parhaimmillaan tämän pelin kanssa tosi hyvä fiilis, mutta sitten taas pahimmillaan raivostutti, joo. Mikä ettei. No kai me voidaan sitten mennä tuohon, jos tapaat suoraan, että niin, mikä mätti sulle? No siis, no mä pelasin pitkästä aikaa normal vaikeusta, se oli Jarkko pelasi peräti hardilla. Mm-hmm. Ja läpi. Ja läpi, me, niin. No me molemmat pelattiin läpi. Joo. Ja tässä alussa etenkin raha tuntui olevan tosi tiukilla ja rahan myötä panokset. Okei, Tontsa mulle tästä kertoi tosiaan, että niin, tällainen ongelma hänellä on. Mä olin silleen, että niin, hei, post-apokalyptinen maailma, elämä on kovaa, raha on vähissä, sitä ei paljon saa palkkioksi, sitä ei saa mitään, mutta että niin, en mä tohon todellakaan törmännyt, että kudit loppu. Varmaan sen takia, että niin, mä rakastuin wingstickkejä heti alkuun, jotka toimii paremmin kuin mikä tahansa pyssy. Niin, nämä wingstickit on semmoisia bumerangin tapaisia lentäviä teriä, joilla sitten saa kivasti silpastua pään irti mutanteelta sille yhdellä heitolla. Kyllä. Sitten se vielä palaa takaisinkin kaiken lisäksi, jos hyvin käy. Jos oikein hyvin käy silleen, joo. Mutta siis mä ihmettelin sitä tosiaan, niin kuin Tontsa sieltä mulle kertoi. Ja niin mä olin, että niin mitä ihmettä sä oot tehnyt, että niin ei mulla ollut no, missään siis, vasta. Saanko kertoa, mihin tää mulla kulminoitu? Joo. Kun mä menin täällä erämaassa on semmoinen ihmeellinen TV-ohjelma Mutant Bass TV. Kyllä. Jossa niinku vaan tapellaan niitä mutantteja vastaan silleen viidessä erässä. Niitä kyllä tulee silleen aalloittain ja siitä sitten saa rahaa. Kun mä menin sinne, niin mä niinku oletin, että yleensä peleissä on tämmönen, niin siellä on niitä panoksia jossakin. Mutta eipä ollut. Ei aina. Niin. Mulla oli joku 5 panosta pyssykässä. No siinä ei eikä juuri mitään muitakaan. Wingstickit oli lopussa. Mä olin silleen aivan, että
ei, mä yritin sitä muutaman kerran silleen nyrkeällä tapella, että ei tää onnistu. Mä itse asiassa vaan yhden sellaisen Mutant Bash TV-homman kävin tekemässä. Mä olin myöhemmin silleen, että niin, sitten kun mä olin jopa vikaa tehtävää tekemässä, mä olin silleen, että hei jumakauta, mä en pystynkin palaa sinne Wellspringsiin. Mä olisin voinut mennä takaisin sinne, että niin perkele, nyt mun pitää pelata peli uudestaan, niin kuin varmaan Nightmarella. Kyllä, ja siihen liittyy jopa yksi trofi, että kun saa tarpeeksi hyvät pisteet tai tarpeeksi paljon tienattua rahaa sinne Mutant Bash TV:ssä, mutta tota. Joo. Okei. Okay. No mutta siis pelihän on kuitenkin loppupeleissä, tää on shooteri, jota rikkoo mukavasti ralliajovaiheet ja liikkuminen paikasta toiseen. No mä en allekirjoita tuota sanaa mukavasti. Mun mielestä ne rallit oli paskinta tässä pelissä. Siis mä suoritin ainoastaan ne pääjuoneen kuuluvat pari pakollista ajoa. Ja mä sillä suoritin siisti. Kaikki. Mä halusin kaikki. Mun mielestä se oli hauskaa hommaa. Ne ei ollut kovin haastavia. Mun mielestä ne nimenomaan oli. Varsinkin ne time trialit, jossa pitää niinku ajaa tietyssä ajassa. Se rata oli helppoja. Siis mun mielestä ne oli semmosia, piti niinku optimoida se reitti, että mistä niinku kerää niitä boosteja. Muuten ei ehtinyt. Boostit ja sitten käsijarrukäännökset oli avainasemassa niissä kyllä. Ja tuota niin, eli jos mutkat käsijarrun kanssa, niin ne menee paljon nopeammin. Ja sen kun sä handlasit, niin sä menet niinku 3 sekuntia alle sen. No ehkä mä en vaan ollut tarpeeksi hyvä, mutta mä en niille lämmennyt. Mutta onneksi ne ei tosiaan ollut sitä kahta tehtävää lukuottamatta pakollisia. Ne pakolliset oli sitten onneksi tosi helppoja. Että. Joo, ja sitten totta kai paikassa toisessa siirtää autolla ja siinä pitää sitten mahdollisesti ampua vastaan tulevia tyyppejä, että saa ne alueet suoritetuksi tai sitten sen rahaa. Joo, siis tämä on tämmöinen semi-avoin maailma. Joo, tämä on hämäävästi avoin. Niin, eli tässä on, niinku, se on se erämaa, se wasteland, jossa no, käytännössä siellä ajellaan autolla. Kyllä siellä voi liikkua jalkaisin, mutta ei sitä kyllä mitään hyötyä käytännössä. Ei, koska sitten yhdessä vaiheessa ne autot kuitenkin rupeaa hyökkää sun kimppuun, jos saat jalkaisin, ja siinä ei ole kyllä paljon jakoa sen jälkeen. Joo, ja niillä mennään sitten niihin paikkoihin, joissa niitä tehtäviä suoritetaan. Mutta siinä on just se, että osa niistä paikoista on semmoisia kertakäyttöisiä. Siellä suorittaa se tehtävä, sinne ei enää sen jälkeen koskaan pääse takaisin. Joo. Mikä taas silleen kompletionisteja ärsyttää siinä mielessä, että kun täällä on kaikki semmoisia piilotettuja kortteja ja niitä skeemoja, joilla rakennetaan niitä uusia tavaroita sun muita. Jos ei niitä sillä kertaa siitä tehtävästä poimi, niin käytännössä no niitä enää koskaan voi saada. Sun pitää aloittaa peli alusta sitten. No, mikä siinä peli on mainio, niin kyllä mä aloitan tätä varmaan jossain vaiheessa alusta. No niin, hengitäpä välillä, joo. Mä kirjoitin mun muistiinpanoihin, että niin, totta kai nimi Bethesda mulle on lämmin, koska Fallout 3 on yksi mun varmaan kaikki joka lempipeli. Ja totta kai pakostien tässä vetää vähän Fallout-yhteyksiä. Joo, siis mun mielestä tää on semmonen Fallout 3 ja Borderlandsin semmonen välimuoto. Ehkä enemmän Borderlandsiin kallistuu tämän toiminnallisuuden puolesta. Ja autojen takia. No joo, mutta mä en muista missä jaksossa mä haukuin sitä, että kaikissa skifipeleissä ja tämmössä niiden ajoneuvojen kontrollit ihan perseistä, mutta tässä nyt ne autot oli ihan sille suhteellisen ajettavia. Ei sen ollut mitään halo-ohjausta. Ei todellakaan. Yeah. Mutta sit se, että kun ollaan mukaan post-apokalyptisessä maailmassa, kaikki on kurjaa, niin siinä missä Falloutin kauppiaalla tavaraa oli rajallinen määrä, joo, ja niillä oli rahaakin rajallinen määrä, niin ne ei pystynyt ostamaan sulta tietyn määrän vaan tavaraa. Totta. Niin tässä kauppiaat on rajattomia, niitä voi ostaa ihan mitä tahansa niin paljon kuin vaan sielu sietää, että no, onpa tosi totta. Kurjaa ja köyhää. Että osalle. Niin. Köyhällistölle. Mm. mä kirjoitan tosiaan muistiinpanoihin, että niin, tämä on Fallout-pelin väkivaltaisempi ja tyhmempi pikkuveli. Sellainen, joka turvautuu väkivaltaan. Falloutissa sulla on kuitenkin puhemahdollisuus, mutta tämä on kuitenkin shooteri. No joo, se on ihan totta. Siis kyllä tässä voi puhua ihmisille, mutta se on vaan sille, että mennään ihmisen eteen ja painetaan nappi. Niin, sä kuuntelit ja hyväksyt tai declinaat. Niin, tämä koko hahmo itse ei puhu mitään, ei ole mitään replikkejä, mistä voisi valita. Ja tosiaan niin mitään muita vaihtoehtoisia tapoja ei ole ampua vaan kuulaa kallon tai jotain muuta projektiilia niitä vihulaisia kohti.
ja sit on ihmisten kanssa kommunikointi on pienessä osassa, mutta tota, niin mun mielestä se on mukava tää homma, että niin sä menet sinne kaupunkiin, ihmiset on sua ynseitä sua kohtaan, mutta sitten kun sä oot niinku respektiin, sä pärjät siellä sisäisissä rallikisoissa, josta saat itse asiassa sertifikaatteja, jolla pystyt hoonaamaan sun omaa autoa paremmaksi, ne ihmiset rupeaa lämpenemään, niin te asenne sua kohtaan muuttuu. Joo, siis kyllä ne sille tavallaan huomioi sen, että ne aina sanoo, että hei, kiitti, että kävit tappanut nuo mutantit sieltä sun täältä, mutta tota, kyllä se kanssakäyminen niiden kanssa on aika rajoittunutta, mutta tota, verrattuna niin Falloutin taas, ne hahmot on paljon eläväisempiä, mutta sitten taas se, että ne on aika staattisia. Ne jököttää siinä omassa paikassaan käytännössä loputtomiin, kunnes juoni nytkähtää jossain kohtaa eteenpäin, sitten ne siirtyy johonkin toiseen paikkaan pönöttämään. Mm-hmm. Ja ne on hiljaa paikallaan ja jossain vaiheessa niillä voi mahdollisesti joku sivutehtävä avata niiden kautta. Niin, siis läheskään kaikille hahmolle ei pysty puhumaan. Ja. Tai sitten on joku tietty kohta vaan, tai hetki, jolloin niille pystyy puhumaan. Kyllä vaan, joo, näinhän se on. Mä sanon, että tämä on täydellinen peli, mutta että niin joku tässä vaan, niin kun, oliko se sitten se, että niin mä tein sen päätöksen, että mä rupesin vetämään hardilla tätä. Mikä sut ajoi siihen ylipäätään? Tällainen kasuaalimies, niin... Se oli varmaan se, että niin, meidän tuleva uusi kollega Markus kirjoitti sen tosiaan, että taitavat oli easy, että pitää vetää Nightmarella. Se on se, että no perkele, että kyllä mä nyt tämän kerran voin kokeilla. Ja se, siitä seurasi sitten se, kun mä pelasin sitä hardilla, niin mulla oli ne pelisessiot kauhean intensiivisiä. Mä olin keskittynyt siihen peliin tavalla, jota mä en ole ennen ollut. Eli mä katselin peliä tarkkaavaisempin, mä yritin pelata älykkäämmin. Mä olin muutenkin silleen vaan, että mä pidin silmällä kaikkea. Se oli erittäin upottava kokemus itselle. Loppujen lopuksi se oli aika helppoa. Aijaa. No siis mä myönnän sen, että sitkö niinku tajus sen, että tehtävissä ei niinku ole niitä panoksia saatavilla käytännössä juuri ollenkaan. Kyllä niitä löytää niitä tavaroita ja panoksia sun muuta sieltä kentistä. Mutta käytännössä aina ennen tehtävää piti käydä ostamassa niin paljon kuin vaan pysty. Totta kai se toi sellaista mukavana tunnetta, ja että niin tiesi, että, niin kuitenkin, että niin tässä pystyy vähän niin ampumaan ohikin. Joo, ja sit kun oli niin tarpeeksi hyvin varustautunut, niin sitten tuli hyvä fiilis. Välillä todella sellainen jännittäväkin fiilis. Että tässä niin tavallaan pystyy hetkittäin semmoista stealthinä pelaamaan, joo, että heittelen niitä wingstickejä tai ampuu siellä jousipyssyllä, että ne viholliset ei huomaa. Mutta yleensä aika nopeasti ne kyllä huomaa ja sit mennään avoimeen tulitaisteluun. Mutta tiedätkö, nyt kun mä tässä justiin pelaan normaalilla tässä kuvatessa, niin mä ihmettelen vielä enemmän sitä, että niin mitä sun loppu luodit, koska sen minkä mä huomaan, että niin, mä Tontsan kanssa vertailen silleen, että, niin, että monta kutia vaatii niin kuin nämä tyypit. Ja niin siinä ilmeisesti ei ole mitään eroa tässä että niin vaikeustasolla, mutta että niin, tässä normailla huomaa selkeästi, että täällä on paljon vähemmän vihollisia kuin hardilla. Ja sitten niin kun päästä, että niin jos mulla hardilla ei loppunut luodit ja sulla normailla loppuu ja tässä on vähemmän vihollisia, niin kyllä sä jotain oot kyllä vähän vaan roiskinut. No okei, mä tunnustan yhden semmoisen seikan, jonka mä huomasin sitten sen jälkeen, kun mä olin Jarkolle avautunut tästä. Tässä niin kuin on aseille 4 pikavalintaa. Kyllä. Mutta tämä hahmo pystyy kuljettamaan kyllä useampia aseita mukana. Ja mä en muistanut, että mulla oli mukana myös se pistooli. Tämä ihan pelin perusase. Niin mulla oli siinä joku 300 panosta sitten. Joo, ne on tietysti heikkolaatuisia. Totta kai siihen kyllä Fatboyt ja Fatmamatkin tulee myöhemmin siihen sitten pistooliammuksiksi. Että niin, joo, siis... Onhan niin, tämä tehoton hernepyssy tietysti. On, mutta kyllä nyt varmaan siinä Mutant Passissa ne mutantit olisi saanut niitä tuolla pelkällä pistoolillakin. Mutta, kyllä varmaan näin. Okei, no kiva, että olit rehellinen myönsittämään minulle sitten. No, mulla on tapana myöntää virheen. Hienoa, vaimosi arvostaa varmasti sitä. Sitten kun sanoit, että sulla oli tosiaan 4 asetta hallussa, tai muutenkin nämä valikot tässä, ne ei ole kauhean kätevästi tehty. Esimerkiksi niin tässä kuitenkin joutuu mennä tekemään useasti sinne valikkoon juttuja, ja ne ei ole kauhean mukavan homman joo, takana. Joo, on ihan samaa mieltä. Valikot tässä oli jotenkin kömpelöt. Että tosiaan niin tässä voi olla pikavalinnassa 4 asetta,
neljä tuommoista niinku tavaraa, granaattia tai wingstickia. RC-autoa, bandageja, niin. Lastarijuttua. Ja tota, niin ne tosiaan ne joutuu aina mennä säätämään startin kautta. Ja vai asetta, selectin kautta jompikumpi. Joku semmoinen joo sinne ja tota, sieltä kautta sitten säätämään. Ja se ei ollut kätevää muutenkaan. Ja se mikä muu ei ollut kätevää on, että niin, tämän pelin save pointit on perseestä. Joo, siis tämä on siinä mielessä todella vanhanaikainen peli, että tässä ei ole niin kuin, käytännössä tehtävissä checkpointteja ollenkaan. Ei, se on siellä alussa. Joo, mä opin sen kantapään kautta yhdessä tehtävässä, että mä yritin sitä pari kertaa. Mä, se oli semmoinen, siinä oli 3 tai 4 vaihetta. Mm. Mä pääsin sen ihan niin kuin loppupomoon asti ja kuolin siinä. Joo, ja se on sellainen ylpeä fiilis, että kyllä tästä pärjätään, en seivaa, kyllä tästä pärjätään, en seivaa sillä. Ja se ylipäätään on tottunut siihen, että ei tarvitse seivaa. Jos on monivaiheisia tehtäviä, niin kyllä. Voi herra jumala, että siinä kohtaa kiehahti. Joo, kyllä siinä oli itsekin. Mulla oli tosiaan, että niin, mulla olisi oikein kusipää menikin, että niin, haha, että näin pitkälle, että niin, tämä on hienoa, että mä pelaan skarpissa, mä pelaan hardilla, mä pidän, mikään ei voi voittaa. Sitten kun tulee se kuolema, niin alku ja kaikki uudestaan. Niin kyllä se on että niin vittu, mä oon tyhmä. Joo, siis onhan tässä nyt semmoinen, että ihan ensimmäistä kuolemasta ei vielä tipaha. Tällä on tämä defibrillaattori. Joka on ihan hyvä systeemi mun mielestä. Joo, siis se voi niinku kerran sillä herättää itse sen henkiin. Paitsi jos sen upgradea, niin 2 kertaa. Niin, tai jos tosiaan päivittää sen, niin pystyy 2 kertaa. Mutta siinä kyllä se on semmoinen, että tietynlainen minipeli. Väännetään tattia tiettyihin suuntiin ja sitten kuinka hyvin osuu. Ja sitten mitä paremmin osuu, niin sitä enemmän saa sitä lifea palautettua. Kyllä vaan. Se oli ihan jees juttu, mutta siinä vaiheessa sitten niinku myöhemmin vaan niinku kun se defibrillaattori oli käytetty, niin olisi, että nyt on viimeistään aikaisesti seivata. Joo, koska siinä kestää joku, mä en muista, onko se 10 minuuttia vai mitä, ennen kuin se sitten latautuu uudestaan. Kyllä, että sen varaan ei niin kuin kannata laskea ei ihan täysin. Missään nimessä. Aseistatuihin palataan sen verran, että niin aseitahan tässä on jos jonkinlaisia. Suosikiksi mulle tosiaan ehdottomasti muodostu nämä wingstickit, jotka saa aika alkuvaiheessa. Me muututtiin niistä jo. Ja tota, niin ne on aika ylivoimaisia. Ja mä itse sen, kun pystyy upgradeaa asioita skematikseilla ja näillä kaikilla meiningillä, mä en edes huomannut, että siellä olisi ollut ostettavissa Wingstick Advanced meininki. Mutta mä pärjäsin näillä perus Wingstickeillä ihan vikat vaiheet asti. Nää parilla pystyy halkaisemaan vihollisen suojan kuin suojan. Joo. No mulla taas ylivoimainen suosikki se oli Combat Shotgun. Siis mä en tiedä, että onko se tässä peruspelissä mukana vai tuleeko se ainoastaan tämän Anarchy Editionin mukana. Mun mielestä taisi olla niin, että oliko se Double Barrel Shotgun, joka tuli Anarchy Editionin mukana? No mä en muista, jompikumpi, siis tässä pelissä on kaksi piippuna halkaistu haulikko, eikö siis katkaistu haulikko. Joo. Mä aina sanon halkaistu haulikko, koska se on semmoinen hauska raptor-juttu, että kukaan ei ymmärrä, mutta nyt mä sen kerroin teille. Ja sitten oli tämä Combat Shotgun, jolla pystyy 5 kutia ampumaan. Niin ne on just, että perusmutantti tipahtaa kerrasta. Kyllä, tarpeeksi läheltä jo. Niin, tarpeeksi läheltä. Tai sitten jos vähän kauempaa, niin 2. Joo, kyllä vaan. Mikäköhän mulla oli se eniten käytössä? Se taisi olla kyllä jossain vaiheessa niin se assault rifle ja jotkut ne armorin läpäisevät luorit sitten siihen yhdistettyä, niin se oli sellainen miellyttävä yhdistelmä, mutta niin ei kuitenkaan niin kuin mitään sellaista niin kuin ylivertaista, esimerkiksi resistanssissa oli niin kuin, että no ei, siis kun tässä on niin kuin periaatteessa 3 vihollisia, mun tölkki tippui, onneksi oli tyhjä. Joo. On näitä mutantteja, jotka on sellaisia helppoja, niin ne korkeintaan suurin piirtein juoksee kohti ja yrittää hakata, heittää ehkä jotain granaattia. Joo. Sitten on näitä bandiitteja, joilla on jotain aseita, mutta niilläkään ei ole niinku mitään panssareita. Mm-hmm. Sitten on näitä authority, jotka on sitten enää niinku aseistettuja sotalisia. Joo, ja niillä on paksut panssarit. Mitä se luola ihmiset sitten oli, jotka niillä oli vain niinku lannevaatia ja silti ne kesti kuteen vaikka kuinka paljon? Ai niin, siellä oli semmoisiakin, joo. Joo. Mutta nämä auktoriteetit oli semmoisia, että joita kannatti ampua tämmöisellä sähkö panoksilla. Kyllä joo, koska niillä on näitä sähköosia puvussa. Joo. Joo, tai sitten jos niitä ampui siihen kyrpärään, niin kypärään, niin sitten lensi kypärä päästä niin kuin Unchartedissa pahiksilta. Joo, niin sitten sit ne parilla headshotilla sai tiputettua alas. Kyllä on, saat näitä headshot-kaverit. Mutta semmoinen yksi juttu, mikä mua ihmetytti tosi paljon, minkä takia ne mutanttien ruumiit katoaa sille saman tien? Koska ne oli kehitetty ja Osoratin toimesta. No, mut niin se oli vika. Niin ne silleen katoaa vaan savuna ilmaan. Että ja kaikki muut ruumiit jää, että niiltä voi poimintapanoksia tai rahaa tai mitään lie.
Älä kyseenalaista, peli tietää paremmin. Kyseenalaistan kyllä tosi paljon. Joo, kyllä mäkin sitä ihmettelin silleen, mutta niin, tavallaan joskus mä huomasin, että niin jos tarpeeksi nopeasti meni niiden luo, niin pysty painaa X tai A-nappia, mikä se onkaan, ja tota niin, pysty poimimaan nopeasti niitä jotain. Mä en ole varma, kuvittelisi, voiko se joku bugi tai jotain, mutta niin mä olin aivan varma, että kun nopeasti siinä eteen ampu, niin pysty painaa sitten ja poimimaan niitä jotain. No ihan siellä sama, mutta mua ärsytti se, että kun siellä yhdessä tehtävässä oli semmoinen helvetin iso supermutantti. Joo. Ja sekin vaan niin kuin blup, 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 haihtui saman tien, kun sen niin oli tappanut. Niinhän se teki, joo, kyllä. Ja. Toisin kuin esim. Falloutissa niin oli tämä iso supermutantti, niin sen tapoin sitten saa vaikka mitä. Rage oli sille Tontsan mainitsemalle pelimoottorille tehty peli, ja parhaimmillaan tämä peli näyttää upealta, mutta kärsii myös siitä, että se lataa aika pitkään näitä osia, mikä tämä sanoo nyt on? Tekstuureita just. Joo, siis tässä pleikkariversiossa on vähän reilun 7 gigan pakkoasennus, mikä on käytännössä ensimmäinen peli pleikka kolmosella, joka alun perin Sonylla oli tämmöinen rajoitus, että peli ei saa asentaa yli 5 gigaa. Metal Gear Solid 4 vähän sutkas siinä, että siinä asennettiin chaptereiden välillä, mutta tää tekee yli 7 gigan asennuksen heti kättelyssä. Siinä meni parikymmentä minuuttia. Eikö se Xboxin 3 voi olla yli 20? Joo. Xbox 360-versio tulee 3 DVD:llä. Niitä ei ole pakko asentaa, mutta Joo. Se on erittäin suositeltava. Ja silloin se asennus vie semmoisen reilu 20 gigaa. Terveisiä vaan kaikille 4 gigan Xboxin omistajille. Mutta tosiaan niin se, että tämä peli, mä en sano, että tämä on nätti, tämä on näyttävä, mutta tämä on just semmoinen todella karun kivinen, semmoinen vähän Death Valley-mäinen meininki. Joo, siis, mutta mä olin silleen, että niin, mä yhdistän Bethesdan siihen, miltä Fallout ja Oblivion näyttää, ja mä olin vaan silleen, että niin, ai jumalauta, jos seuraava Fallout näyttää näin hyvältä. Joo, se on ihan totta, siis tämä on, siis liikkeessä varsinkin paikotellen aivan upea. Siis nuo tekstuurit sun muut, ne on todella hyviä, mutta sitten taas paikotellen, vaikka se ei lataa sitä tarkempaa tekstuuria, vaan se on todella, todella tökeröitä, todella palikkaisia. Niin kuin tuntuu, että se varsinainen tarkempi tekstuuri puuttuu siitä pelistä kokonaan. Että se vaan on jossakin PC-versissä. ID on itse sanonut, että tämän pelin tekstuuriartti vei melkein teratavun verran niin kuin raakadatana. Älä saatana, teratavun verran raakadatana. Joo. Niin se, että se on puristettu tämmöisen parinkymmeneen gigaan, niin jotain kompromisseja on kyllä tehty. Mutta mitään sanottavaa. Ja toinen tekniikka liittyvä juttu on se, että tässä myös on käytössä semmoinen niin kutsuttu dynaaminen frame buffer. Joo. Sun pitää lakata nauramasta jossain vaiheessa, kun mä puhun näistä tekniikka-asiasta. Ja myös teidän katsojien. Tontsan tekniikkanurkka, niin. Eli se tosiaan säätää lennossa natiivitarkkuutta. Tää menee vähän tylsäksi, kun mä sanon näitä samoja asioita uudestaan. Mutta tässä pleikkariversiossa sen huomaa eniten mun mielestä niissä, kun se tulee sieltä erämaasta siihen autotalliin, niin joskus se ruutu on siinä todella semmoinen suttusen näköinen, mutta en mä niin tässä itse varsinaisen pelin aikana huomannut siitä. Mulla itse asiassa tämä väliruutu, jossa esim. Menee tosiaan, jos menee vaikka sun garagella, meet hoonan sun autoon, tai meet näihin starttivalikoihin, niin se ei välttämättä lataudu näin skarpiksi. Joo. Vaan niin se jää se pikset. Mä oon silleen niin pari kertaa otin rillit pois ja rupesin herroa silmiä, että onko jotain vikaa, mutta ei. Joo, siitä se just johtuu, joo. Kyllä. Mut sitten toi just tuo tekstuurien latautuminen, se on pahimmillaan sitä, että käännät selkäs, ja sitten peli lataa sekunnin verran niitä tarkempia tekstuureja, käännät toiseen Joo. suuntaan, se taas lataa niitä tekstuureja, käännät takaisin siihen äskeiseen kohtaan, Joo. se taas lataa. Joo, mutta en mä kuitenkaan niin absoluuttisti, että ne mua tällaista ärsyttää. Mä vaan hyväksyn ne osana siihen, että jotkut vaan tekee toistaiset paremmin, että en mä rupea raivostua koskaan tollasista. Joo, siis ei ne sitten loppupeleissä ollut mikään semmoinen iso merkittävä asia. Pikkasen toisinaan vähän ihmetytti. No ei ihmetyttänyt, koska tää on semmoista tavallaan kumminkin PClle alun perin suunniteltua tekniikkaa. Ei, kun nimenomaan tämä oli konsolit, oli etunennässä Gragein arvosta tekemisessä. No, saahan ne sanoa, mitä ne sanoo, mutta kyllä mä luulen, että tämä on PC-vetoisesti tehty.
En sano. Meinasin sanoa jotain tuttua huttua, mutta en sano yhtään mitään. Okei, no mikä siinä sitten? Okei, yksin pelikampanja. Siitä oli puhuttu, että se on kahden lyhyt, ja olihan se munkin mielestä liian lyhyt. Mä olisin nauttinut tästä useita kymmeniä tunteja, vaikka tämä tosiaan on niin kuin vaan hämävästi avoin maailma, ja tosiaan tehtävät on pelkkää putkijuoksua. Niin mulla pelikello päättyi sinne noin 16 tunnin paikkeille. No mulla oli muistaakseni tasan 13,5 tuntia. Mitäköhän mä tein sitä eri tavalla? Että no sä pelasit sillä hardilla plus sä ajut niitä ralleja. Totta, niin. Joo, näin on nimenomaan totta varmaan. Ja, mut sitten, että mä olin lukenut monesta paikasta, että se loppu on pettymys. No niin, puhutaan siitä sitten. Ja onhan se. Onhan se. Siis mä olin oikeesti, että ajaa. Tässäkö tämä nyt oli? Tähänkö tämä nyt loppu? Tälleen näin. Joo, se oli vähän ikävää, että niin mun mielestä tämä oli aivan mahtava elämys, mutta siis se kuitenkin jätti se loppu erittäin pahan maun suuhun. Eli mä olin siellä lopussa sillä, että niin mä tiesin, että tämä on se vika juttu. Mä olin se skarppina, mä ammuin sillä, että jes menee hyvin. Oi, kytketään nämä kytkimet, ei kohta tulee se iso, iso bossi sieltä, että nyt tulee se lopullinen haaste ja paskan vitut se oli siinä. Joo, siis jotenkin siis semmoinen todellinen kliimaksi jäi puuttumaan. Kyllä. Siis, vaikka tosiaan niin kuin Jarkkokin sanoi, että tiesi, että tämä paikka on se viimeinen tehtävä. Tähän se peli loppuu. Mutta silti siitä puuttu täysin kaikki haaste. Ja kyllä. Se oli vaan normaalia räimintää, painetaan paria nappeja. Game se over. Oli siinä. Ja loppudemokin oli tosi lyhyt, joku 15 sekuntia varmaan vai? No ei, siinä nähtiin vähän sitä, ei kerro kaikkea, mutta joo, ei se mikään pitkä ollut. Ja mutta niin, That's what she said. Mutta siis joo, siis se oli ikävä, että niinku mun mielestä tämä peli oli loistava. Tykkäsin erittäin paljon. Ja sitten se loppu oli sellainen, että niin, tämänkö takia mä pelasin hardilla. Niin, niin kyllä se vähän pahalle tuntui. Mutta silti nyt mä sen unohtanut, nyt kun mä tässä pelaan tätä uutta uudestaan tätä ekoja hetkeä, niin mä sanoin, että niin, wow, halusin pelaa uudestaan taas. Niin ja kyllähän siis tässä pystyy tiettyjä sivutehtäviä pelaamaan, jos tekee ne ennen sitä viimeistä tehtävää. Joo, tosiaan. Siis kyllä, tässä on se Wellspring ja sitten on se Subway Town, niin niiden välillä kyllä pystyy vaihtamaan, pystyy lentämään sillä jollakin ilmalaivalla jollain. Niin. Joo, mutta tosiaan sitten, jos sä vaan sitten niin, sit pelaat pelin läpi, niin sä palaat siihen vikon tehtävään. Joo, sitten se on aina menetetty homma, mikä oli pettymys mulle, koska mä olisin esimerkiksi halunnut mennä sen Mutant Bashin mennä hoitamaan sieltä loppuun. Hardilla kun pelasin, niin tosiaan Markus oli ihan oikeassa, kokemus ei ollut niin vaikea. Ja vertauksena haluan sanoa sen, että niin mä en ole vieläkään päässyt Skylandersia läpi, sen bossia mun kuudella hahmolla mä en päässyt vieläkään läpi, mutta tää meni ekalla kertaa se loppu läpi. No mut se viimeinen tehtävä olikin oikeasti helppo. Niin. Se oli varmaan yksi peli helpoimpia. Se oli, no se oli jo siinä vaiheessa niin tuttua huttua, miten vihollista käyttäytyy niin poispäin. Kaikki melkein tavarat ja asiat oli kehitetty tappinsa ja näin poispäin. Okei, no mutta sitten kun peli on heitetty läpi, niin voidaan siirtyä nettipeliin, jota tässä on muutaman hetken verran. Eli siinä on Legend of the Wasteland. Joo, Legend of the Wasteland mode, joka on co-oppimeenikin tiettyjen tehtävien kanssa. Sen pystyy pelaamaan tuntemattoman kanssa tai kaverin kanssa co-oppina. Ja sen lisäksi on kolme eri rallimuotoa. Niitä road rage juttuja. Road rage juttuja, eli sisujen poikien Mario Kartia, eli Blurria apokalyptisessa maailmassa. Ne oli ihan jees, mä palasin pelaamaan toisenkin kerran niitä ja valitettavasti huomaan siitä, että Rage ei ollut sitten se suuri hitti, koska pelaajia ei ole kauheasti. No joo, mä taas tunnustan, että mä kävin pelaamassa sitä tasaisen yhden kerran, että sai siitä sen trofin, että olen käynyt pelaamassa sitä. Mä halusin käydä yrittäjä tehdä sitä voittoa ja se oli silleen, että niin, ne kisathan oli neljän ihmisen kesken. Joo. Ja niissä oli niitä alueiden ottamisia ja sitten se oli ihan tällaista perinteistä räimentä ja tuhoa ja kaikkea meininkiä. Mä kokeilin just niitä, että niin alueen haltuun ottamisia ja sitten sitä räimettä ja se meni just niin silleen, että niin siellä oli yksi tyyppi, jolla oli level 62 ja sitten siellä oli kolme tyyppiä, jolla oli level 2 tai 1. Niin, joo. Ja kukaan siellä sitten rulettaa silleen. Että se oli vähän pettymistä, ei ollut mitään tasaisuutta siinä meiningissä. Mutta kyllä mä tykkäsin silti, koska niitä autoilu oli mun mieleen tässä pelissä, niin sen takia se oli ihan jees juttu. En mä nyt rupea siihen mitään 10 tuntia tuhlaamaan siihen. Mutta että niin, sen verran kuitenkin mun sitten post-apokalyptinen maailma jäi päälle, että niin tosiaan
mä olin sille Tontsalle, että mun on varmaan pakko tilaa Borderlands, ja Tontsa mulle linkitti, että niin tuolla Chavissa tuolla hinnalla pistin samaten tilauksia. Varmaan tällä viikolla saan sen omakseni ja pääsen vähän lisää tällaista samanlaista meininkiä katsomaan, koska tästä siellä mulle hyvä fiilis, ja mä en tykkää Mad Max-leffoista, mutta mä tykkään näköjään post-apokalyptisista peleistä. Joo, siis sanotaan, että sen jälkeen kun mä opin niin kuin nämä pelin heikkoudet, ei checkpointteja, rahaa on vähissä sun muuta, pääsin niistä yli, niin sitten mä pystyn nauttimaan siitä. Mä tiesin varautua, mä tiesin ostaa panoksia hyvissä ajoin, mä tiesin savettaa hyvissä ajoin. Sitten tästä pystyn nauttimaan, ja tosiaan niin parhaimmillaan oli tosi hyvä fiilis. No just niin. Mikäs se sitten? Ruvetaan sitten sitä pakettia, tai Tontsa on sitten teikin. Tontsa on sitten oman pakettiin. Tontsa on siima, että on sellainen kinkun näköinen, että se on salmiakin kuvioita ihan silleen pullistelee sieltä välistä. Ehkä vähän vertakin tulee. Mutta kuitenkin mä sanon sen, että nyt kun on huuhtoutunut oluella sen lopun pahamaku pois suusta, niin tätä peliä saa nykyään aika älyttömän halvalla jo. On joo, siis ennen joulua vai joulun jälkeen ihan, niin tätä GameStop möi kympillä. Kympillä, joka oli jo mahtava hinta sille. Ja me tilattiin sitten netistä, me tilasin sen 14 tai 15 euroa. Joo, tämä on semmoista, mutta naurettava halpa. Ottaa huomioon, että peli ilmestyi mitä viime vuoden syyskuussa. Niin. Joo, odotuksiin nähdeltä, niin, mutta kuitenkin mun mielestä tunnelmaltaan loistava, hauskaa shooteria. Ei missään nimessä mitään Falloutia, vaan tämä on täyttä action-räimettä ja toimivaa sellaista. Mä tykkään aivan älyttömästi, suosittelen ostamaan, saa haukkoa, jos ei tykkää. Mä en ymmärrä mielipiteitä, jota on Facebookista, että niin suurin haaste Ragea pelatessa oli mielenkiinnon ylläpitäminen. Ja mä olisin, että mitä vittua, miten, tai niin, että, niin, että pitää, ei mulla ollut hetkeäkään, jolloin mä olisin ollut silleen, että niin ei kiinnosta tämän pelin lopputulos. No mulla oli vähän silleen, että mä pystyn pelaamaan tätä silleen parin kolmen tunnin pätkissä. Että ei ollut semmoista, että todella ahmii, koska mä tunnistan hyvän pelin siitä, että mulla saattaa mennä se 5-6 tuntia putkeen. No kyllä mä en yleensä pysty vaan sellaisen, kun mulla tulee sellainen fiilis, että nyt mä laiminlyön kotityöt. Joo, no mut mä pelaankin kato yöllä. Niin, niin no, aivan joo, kyllä. Siis mä en, mun mielestä tää oli hieno tarina, mukavia sivuhahmoja, asiallista dialogia. Ja hei, siellä oli kuitenkin Vault Boy, Pip, Bobblehead. Joo, ja niin, myös Blake Griffin Bobblehead. Joo, ne oli siellä pormestarin pöydällä. Oi jukalauta, mä olin silleen, että jukalauta, Vault Boy, mun ihana Vault Boy oli siinä. Ja sitten se Blake Griffin juttu oli hauskampi vielä. Että niin. Siellä ilmeisesti on Clippers-faneja siellä id Softwarella töissä. Mutta tuota niin, suosittelen hankkimaan, etenkin just jos sen saa parikymppi hintaa, niin ostakaa ihmeessä. Ja nauttikaa hyvästä tomuisesta post-apokalyptisesta meiningistä. Niin ja varatkaa sinne konsolin kiintoleville paljon tilaa. Joo, tyhjentäkää se ja niin poispäin. Mutta se oli tässä, Rage oli hyvä ja se sanottiin jo äsken, joten ruvetaan lopettelemaan. Joten joo, kaljatkin on loppuja. Ja palataan ensi viikolla jonkun muun pelin merkeissä, ei aavistustakaan mikä se on. Mä en tiedä, kehtaanko mä näin näyttää PC-koneen niin raivoisa meininki. Ei tänään. Mä näytän tätä mun paitaa. Aku sanotaan. Rage!